Tässä seuraavaksi aletaan pesemään pyörää. Käydään pyöränpesu vaihe vaiheittain läpi. Ensimmäiseksi pyörään laitetaan liuotin kautta pesuaineet. Annetaan niiden hetken vaikuttaa, jonka jälkeen aletaan pesemään varsinaisesti pyörää. Pyörän voi pestä ämpärillä, rätillä, tiskiharjalla tai sitten vesiletkulla kautta painepesurilla. Me pesemme täällä painepesurilla. Painepesurin kanssa pitää olla tosi tarkka, ettei ruiski liikaa keskiölaakereihin kautta napoihin, jolloin nämä laakerit saadaan pilalle ja pyörän pesusta on enemmän haittaa kuin hyötyä. Pyörän pesun jälkeen kuivataan pyörä. Pyörän kuivauksen jälkeen pyörän voi viimeistellä vielä tämmöisillä huoltoaineilla, jolla saadaan pinta kiiltäväksi ja likaa hylkiväksi. Näin helppoa pyörän peseminen on. Muista rasvata ketjut vielä pyöränpesun jälkeen.